Morjes. Mennään kattoon meidän uusia toimitiloja, me ollaan juuri muutettu. No niin, tästä löytyy meidän uudet tilat. Ja nämä uudet tilat oikeastaan jakaantuu 3 eri osaan. Tässä ekalta puolelta löytyy laserkaivertamo. Tässä onkin nyt jo 2 konetta 3 on niin kuin saatu paikalleen ja 1 tulee sitten vähän tuonnempana. Ja tästä kun siirrytään seuraavaan, niin löytyy jyrsin puoli. Tuossa isossa kuutiosta, tai mikä tuo nyt ikinä onkaan, kaapista, niin löytyy CNC-jyrsin ja tähän tulee sitten vielä alajyrsin ja tähän pikkuhiljaa muodostuu se tarvikehyllyt, mitä ikinäkin sitten tarvitaan. Ja tää 3. puoli sitten onkin nyt vielä ihan vielä vähän nyt kesken, että tänne meille tulee sitten hiomakoneet. Mitä nyt käsikoneita tuossa nyt onkin ja pistosahaa ja muuta vastaavaa, mutta tästä tulee niin kuin viimeisestä puolesta niin sanottu viimeistelypuoli. Että tässä tapahtuu sitten hionnat ja pintakäsittelyt ja maalaukset ja mitä sitten ikinäkin tehdään. Toi airhockey on kyllä ihan kiva, mutta sen saa vuokraiselta kyllä viedä varmaankin tuosta pois, että saadaan sitten kaikki tänne sopimaan. Tämmönen paikka. Sitten totta kai on oma toimistokoppi ja keittiö löytyy tuolta ja vessat ja varastotilaa tuolta vielä lisää vähän muuta. Ja mitä me nyt sitten käytännössä tehdään? No, me tehdään puutuotteita, olemme puusepän liike, mutta meidän erikoisuutemme on, että me valmistetaan korkeasti ja laadukkaasti kustomoituja tuotteita. Esimerkiksi juuri viikonloppuna tein puusia viivottimia meille itselleen, niin saamme pistää sitten aina yhden tommosen viivottimen tuosta niin nettikauppatilauksia mukaan ja saa asiakkaat jotain kaupan päällistä. Mutta täältä meiltä löytyy sitten niin tämä meidän pieni varastotila ja pieni myyntinäyttely. Tuossa näkyy kyltissä, että mistä meidät näytetään netistä. Verkkokauppa palvelee sekä kuluttajia että yritysasiakkaita. Ja täältä sitten kun saadaan vielä valot päälle, löytyy lisää. Täällä on tosiaan varastohyllyä, mutta sitten löytyy näitä valmiita tuotteita, mitä ollaan vuosien saatossa tehty. Kaiken näköisiä. Ja kuten tarkimmat saattaa huomata, niin me teemme vaikka valokuvan puulle. Ne on yllättävänkin suosittuja. Ja me käytämme laajasti kotimaisia materiaaleja, niin kotimaista koivuvaneria kuin myöskin lämpökäsiteltyjä puita, puumateriaaleja, kaiken näköisiä. Ja niin kuin näette, kaiverukset ovat isossa osassa. Meiltä ei oikeastaan lähde ensimmäistäkään tuotetta, mikä ei olisi personoitu. Esimerkiksi tässä on meidän omasta logosta tehty löylymittari. Ja tämmöisiä logon muotoisia tuotteita valmistamme vähemmänkin paljon, muun muassa urheiluseuroille, kuten viimeksi näitä meni Porin Ässille. Tässä on kuusen koristeita, mitä viime jouluksi tehtiin. Ja myöskin kaikennäköisiä kustomia, kuten vaikkapa olutpulloteline, millä pystyy sitten pullot kantaa mökille. Taikka sitten vaikkapa jääkaappimagneetteja. Tää on näköjään ollut sekunda, kun magneetti päässyt vähän liikkuun, niin se on jätetty tähän itselle. Ja myöskin sitten CNC-koneistettuja tuotteita, kuten nyt vaikkapa tämä kynttilän jalka tässä. Joskus ollaan tehty myöskin puisia muisitikkuja. Kaikenlaista tulen tässä lähiaikoina tekemään lisää videota tänne tubeen ja esittelemään näitä meidän tuotteita lisää ja myöskin sitten niin tätä meidän toimintaamme lisää.
sitten lähiaikoina. Ottakaa tiliseurantaan pyydän. Ne meidät löytää oikeastaan kaikista somekanavista. Ja ollaan siellä aktiivisia. Ottakaa Facebook-seurantaan, ottakaa Instagramit, Twitterit, YMS, TikTokistakin löydymme. Niin ollaan yhteydessä ja koitetaan katsoa, että mitä kaikkea oikein puusta pystyykään tekemään. Niin ja semmonen unohtu sanoa vielä, että nyt tämän helmi-maaliskuun vaihteessa tarjoamme kaikille verkkokauppa-asiakkaillemme 20% alennuksen tuotteista ja tilauksista, mitä sieltä tehdään. Koskee sekä kuluttajia että yritysasiakkaita.